kampanjan ja olla aiemmin hallituksessa. Ja nyt olet löytänyt itsensä tänne Yhdysvaltojen Business Angel -konferenssiin Asa Samueliin. Niin miltä tilaisuus on vaikuttanut ja mitä odotuksia? Ja tämähän on hyvin vilkas konferenssi. Täällä on 600 ihmistä, jotka tietenkin suurin osa on paikallisia jenkkejä, mutta on täällä myös Euroopasta ja muualta maailmasta semmoinen vajaan 100. Eli hyvin mielenkiintoinen porukka. Äikkelihomma on täällä jenkeissä huomattavasti pidemmälle kuin muualla maailmassa. Ja siinä mielessä täällä on mahdollista oppia tosi paljon asioita ja on ollut kyllä mielenkiintoista. Okay. Täällä tosiaan Washington D.C. on tänä vuonna tämä konferenssi, niin 600 osallistujaa, niin miltä vaikuttaa, mistä USA:n Business Angelit tällä hetkellä puhuu? No, se on jälleen huomata, että nämä puheenaiheet on aika samoja kuin meillä, eli kyllä me ollaan tässä mielessä siis Suomessa niin hyvin niin kuin oikealla jäljellä tässä Suomessa. Ja muun muassa tämä exittien puute on sellainen aihe, joka täällä tulee myös jatkuvasti esiin, eli täällä myös tehdään sille ilmeisesti jotain. Täällä puhutaan nyt tämmöisiä jälkimarkkinavaihtoehtoja, täällä on tämä laito, joka löystyy ja mahdollistaa tulevaisuudessa tällaisten sijoitusten myymisen ja varojen vapauttamiseen pääsuhdesijoituksiin, jos näin haluaa. Tämä on esimerkiksi semmoinen paljon puhuttu aihe täällä. Tietenkin jotain paikallisia sitten sairaanhoitajia, jotka kiinnostaa tietenkin näitä, mutta nämä perusasiat on kyllä ihan samanlaisia kuin meillä. Ja onko se tällä hetkellä, miltä se USA:n Business Angelin toiminta vaikuttaa tällä hetkellä? Kyllä se siis koko ajan se kasvaa, että USA:ssa on nyt parisataa verkostoa, jotka on jäsenenä tässä ACA:ssa. Se määrä on 20 vuodessa niin yli 10 kertaa, eli tämä edelleen kasvaa täälläkin, vaikka se on paljon edellä muutaman. Miltä sitten Suomessa järjestetään nyt sitten ensi maaliskuussa tämän SLAS-tapahtuman yhteydessä Euroopan Business Angelin konferenssi, niin onko siihen odotuksia suhteessa tähän tilaisuuteen? Mä toivon, että sinne saadaan mahdollisimman paljon oikeita enkeleitä mukaan siihen konferenssiin, jotta päästään